Kirjaston arvoihin kuuluu sivistys ja demokratia. Ne varmaan kävelee täällä meillä käsi kädessä. Sivistyshän tarkoittaa sitä, että me tiedetään, keitä me ollaan, miksi me ollaan tiettyjä ja miksi me olemme tiettyä mieltä, miksi me olemme tietynlaisia. Mutta se sivistys myös tarkoittaa, että me nähdään toiseudet, me nähdään muut ihmiset, jotka eivät ole samanlaisia, ja hyväksytään ja yritetään ymmärtää. Yritetään tajuta, mitä maailmalla tapahtuu, yritetään olla niin sanotusti siinä etunojossa tässä maailman ymmärtämisessä, ja se on sivistystä kirjastojen kohdalla.